Sovitaan alkuun, että kaikki meistä on ennakkoluulottomasti hyviä ihmisiä ja haluaa rakentaa paremman maailman. Vasemmistolainen kestoargumentti väittää, että maahanmuuttajien korkea rikosprosentti selittyy sillä, että muutama yksittäinen maahanmuuttaja tekee niin paljon rikoksia, että maahanmuuttajaryhmät ovat kokonaisuudessaan yliedustettuina rikostilastoissa. Tämä olisi erittäin poikkeuksellinen havainto, jos se olisi totta. Joten voimme olettaa, ettei se ole totta. Halla Aho osoittaa, että tarkastelemalla oikeusministeriön vuosittain julkaisemia Suomessa asuvien ulkomaalaisten rikollisuutta koskevia raportteja voimme huomata, että tilanne on tasainen ja yksinkertainen. Samat maahanmuuttajaryhmät, eli pääasiassa iranilaiset, irakilaiset ja somalit, ovat yliedustettuina samoissa rikostyypeissä, eli pahoinpitelyissä, ryöstöissä ja seksuaalirikoksissa. Maahanmuuttajien suhteellinen osuus rikollisuudesta myös kasvaa muutaman prosentin vuosivauhtia sitä mukaan, mitä enemmän näiden kansallisuuksien edustajia tulee Suomen rajojen sisäpuolelle. Edellä todetusta me voidaan päätellä, että maahanmuuttajien rikollisuus lisääntyy, mutta Halla Aho tuo esiin sen huomion, että uutisointi pahoinpitelyistä ja raiskauksista Helsingin keskustassa ja Kaisaniemen puistossa ovat kadonneet Helsingin sanomista. Halla Aho väittääkin lehden lähteneen Ruotsin linjoille sensurointinsa käytännöissä, sillä vähemmistöjen tekemiä rikoksia koskevat uutiset sensuroidaan tai jätetään vaihtoehtoisesti kokonaan julkaisematta. Suomen lehdet eivät kuitenkaan Ruotsin tapaan sensuroi yhdessä, niin lukemalla useamman lehden uutisen saa hyvin selville, että mitä todella tapahtui. Halla-aho mainitsee tekstissään lukuisia esimerkkejä ja nämä kaikki ovat samalta vuodelta ja olleet blogitekstin kirjoitusaikana viimeaikaisia uutisia. Ensimmäinen esimerkki on ampuma välikohtaus Lahdessa ja Halla-aho on kopioinut blogitekstinsä verrattavaksi Helsingin Sanomien version ja Iltalehden version. Helsingin Sanomien versio kuului näin. Sitaatti. Ampuma välikohtaus Lahdessa. Lahtelaisella huoltoasemalla sattui ampumavälikohtaus torstaina iltapäivällä. Poliisin mukaan kukaan ei tiettävästi loukkaantunut. Ampujaksi epäilty noin 20-vuotias mies otettiin kiinni, mutta ampumisen kohteeksi joutuneita poliisi etsii vielä torstai-iltana. On epäselvää, oliko laukauksia yksi vai useampia, kertoi tutkintaa johtava Jorma Halme illalla. Hänen mukaansa kyse oli ilmeisesti välien selvittelystä. Sitaatti kiinni. Tähän Hesarin uutiseen verrattuna Iltalehti on kuitenkin jättänyt saman tapahtuman uutiseen monikulttuurisia yksityiskohtia. Ja Iltalehden versiossa Jorma Halmeen mukaan tilanteessa oli ilmeisesti kyse kahden romanisuvun välien selvittelystä. Kaikki paikalla olleet kymmenkunta henkilöä asuvat hänen mukaansa muualla kuin Lahdessa. Uutisten kirjoitusasuista päätellen näyttää vahvasti siltä, että iltalehden uutinen oli ensin, ja Hesari on poistanut siitä Jorma Halmeen kommentin, missä todetaan, että kyseessä olivat romanit. Mielestäni kyseinen yksityiskohta on tiedollisesti tärkeä, jotta selviää, ettei turvattomuus Lahdessa ole yleisesti lisääntynyt, vaan turvattomuus liittyy romanisukujen välisiin kiistoihin ja suurimmasta turvattomuudesta kärsivät mitä ilmeisimmin nämä romanisuvut. Tästä joku voisi päätellä iltalehden olevan paikoittain Hesaria luotettavampi uutislähde. Samana vuonna väkivaltarikollisuus Turussa oli halla mukaan kärjistynyt, mutta Helsingin Sanomat eivät ole pihahtaneetkaan Turun tapahtumista, vaikka uutiskynnys ylittyi kolisemalla useammaksi päiväksi, kun maahanmuuttajan omistamaan pizzeriaan oli tehty yksittäinen hyökkäys Kajaanissa. Lahdessa taas eräs 37-vuotias mies ajoi autolla 14-vuotiaan tytön päälle pyörätiellä, aiheuttaen vakavia vammoja. Hesari kirjoitti uutisesta seuraavalla tavalla. Sitaatti. Miehen epäillään ajaneen pyöräilijä tytön tahallaan kumoon. Lahden poliisi tutkii outoa kolaria, jossa miehen epäillään ajaneen autolla tahallaan pyöräilijän päälle kevyen liikenteen väylällä. Vuonna 1992 syntynyt tyttö löi törmäyksessä päänsä asfalttiin, mutta hänet on jo kotiutettu sairaalasta. Vuonna 1969 syntynyt autoilija vangittiin maanantaina tapon yrityksestä epäiltynä. Poliisilla ei vielä ole täyttä kuvaa lauantaisesta kolarista. Autoilija poistui törmäyspaikalta. Hänet tavattiin myöhemmin, sillä uhri tunnisti päälle ajajansa. Sitaatti kiinni. Hesarin jutusta ei käy ilmi se, mikä kävi ilmi Etelä-Suomen sanomien ja iltasanomien jutuista. Päälle ajaja oli 37-vuotias somali, joka oli vainonnut ja uhkailut tytön perhettä jo kahden vuoden ajan vailla mitään ilmeistä motiivia ja että hänelle oli määrätty lähestymiskielto. Joku voisi jälleen päätellä, että iltasanomat on Hesaria luotettavampi uutislähde. Helsingin tapulikaupungissa yritettiin raiskata alaikäinen tyttö. Halla-aho huomioi jälleen Hesarin ja Iltasanomien uutisoinnin erilaisuuden. Iltasanomat uutisoi asiasta seuraavalla tavalla. Sitaatti. Alaikäinen tyttö yritettiin raiskata Helsingin tapulikaupungissa viime yönä. Poliisi on ottanut kiinni teosta epäilyn Suomessa asuvan ulkomaalaisen miehen. Poliisi tutkii tapausta. Sitaatti kiinni. Ja Hesari puolestaan kirjoittaa seuraavaa. Sitaatti alaikäinen tyttö joutui törkeän raiskauksen yrityksen kohteeksi Helsingin tapulikaupungissa kello kahden jälkeen maanantai yönä. Hälytyskeskukseen ilmoitettiin tapauksesta hieman ennen kello kolmea. Poliisi pidätti tapauksesta epäiltynä miehen myöhemmin yöllä yksityisasunnosta. Tapauksen tutkinta on kesken. Poliisin mukaan epäilty mies liikkui polkupyörällä. Poliisi kaipaa havaintoja Tapulikaupungin alueella tapahtuma-aikaan liikkuneesta kaljupäisestä miespyöräilijästä. Ongelmallista tässä on se, että kun lukija visualisoi tapahtumaa ja piirtää mielessään rikollisen kuvan, niin hän piirtää mielessään ensisijaisesti valkoihoisen kaljupäisen suomalaisen miehen, jolla on polkupyörä. Kun kadulla tulee vastaan kalju marokkolainen, jolla on polkupyörä, niin tuntomerkkien täydellinen yhteensopivuus ei tule uutisen lukijan mieleen, sillä hänen mielensä on piirtänyt rikollisesta väärän näköisen kuvan uutista lukiessa. Halla-aho kirjoittaa myös, että Helsingin sanomien verkkosivuilla useat lukijat ovat huomauttaneet artikkeleiden sensuroinnista. Sivuston ylläpito on ottanut linjakseen poistaa tällaiset julkaisut ja huomautukset, mikä tietenkin nostattaa sananvapautta ja avointa tiedon välitystä kannattavalla länsimaisen demokratian tukijalla niskavillat pystyyn. Hesarin linjauksesta voidaan hallaahon mukaan päätellä, että kyseessä on tietoinen ja ideologiaperusteinen sensuuri. Ja Hesari ei raportoi tapahtumista niiden uutisarvon ja merkittävyyden perusteella, vaan sen perusteella, kuinka hyvin ne tukevat lehden omaksumaa ideologiaa.